Videon tarjoaa Hethihuolto Oy. Ready, aim, fire! Mortaas kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin taas vaihteeksi. Tänään puhutaan vähän siitä, että mitä tuotteita mä aion hankkia tulevaisuudessa, millä tavalla mun setupi muuttuu, mitkä tavarat päivittyy. Eikä kuten varmaan tiedätte tai oottekin nähnyt jo, niin mulla on todella huono pöytä ja ympäristö on vähän ahdas. Eli varmasti tärkeä juttu on se pöydän ja alueen muutos ja päivittää kaikki niin kuin tälle vuosikymmenelle niin sanotusti kovalevytekniikat, koneet, näytöt, kaikki. Mutta palataan siihen vähän tarkemmin, tuossa mulla on Amazon-lista ja katsotaan siitä ihmeessä, mitä mä aion ostaa ja mitä siihen kuuluu. Ylhäältä, eli tässä on vaan tulevan mikrofonin, eli Rode Stereo Mic Pro on päälle tuleva tuulisuoja. Sitten löytyy Canonin pattereita. Mä menen tällaiset pienet krääsätuotteiden ohi vähän nopeammin. Pop-up-filteriä. SD-korttia vähän parempaa. Se tulee itse asiassa näitä, en tiedä tietääkö monet, mutta kameralle todella kätevä slideri, jolla saa sitten vielä parempia kuvakulmia ja laadukkaita klippejä tuotteista ja näin. Varmasti tuutte tykkäämään, jos tollasen ostan. Sitten kaksi kaiutin vaihtoehtoa on Audio Engine A5 Plus, mitä erityisesti Unbox Therapyn kundi käyttää. Todella mahtavat kaiuttimet, on kerran kokeillut tai ollut vieressä kun käytetty. Sitten on Fostex PM0.5 ääni, eli myös todella mahtavat monitor kaiuttimet. Näiden kahden välillä en ole vielä päättänyt todellakaan, että kummat ostat, kun se on sitten kesän ajankohtainen juttu. Näin, kun mennään takaisin, niin meillä löytyy, kuten näette, niin ette varmasti vielä tajua, että mikä tämä on. Mutta tämä on kuitenkin tällainen kameran tällainen niin kuin kuvaustuki, joka saa olkapäitä vasten, voi kuvata todella tasaisia close-up-shotteja läheltäkin, niin kuin vähän pidemmän liikkumisen kanssa. Sitten mainitsemani Rode Stereo Video Mic Pro, kameramikrofoni, joka tulee sitten vaan järkkärin tai tuohon Canonin päälle. Todella mahtavaa ääntä antaa, se mitä on joskus kokeillut ja kuunnellut videoita, joita on tuolla tehty. Sitten voidaan siis mennä toiselle sivulle tänne ostoskoriin, mistä löytyy sitten vähän nämä kalliimmat ostokset. Eli Canonin EF 40mm 2.8 STM-lenssi. En ole kuitenkaan varma vielä tästä objektiivista, että ostanko, että riittääkö siinä, tai onko siinä sellaisia ominaisuuksia, mitä itse kaipaan. Sitten kesällä mä suunnittelen päivittävänä kaikki ääneen liittyvät asiat, kuten kuulokkeet, joita mä en ole tähän listalle vielä päättänyt, mikrofonin ja audio-interfacein. Eli mä ostaisin jotakin Bluebirdin tai Blue Microphonein, Bluebird mikrofonin tai vastaavan laisen mikrofonin, jossa on ihan virallinen niin kuin mikrofoniliitäntä, johon tarvitaan sitten tällainen interface, ja tämä on yksi parhaimmista tämä Focusrite Scarlett, mitä käyttää todella monet YouTubessa, ja näin todella laadukkaasti tehty, pystyy laittamaan tietokoneiden viereen hienosti, mutta siihen palataan sitten tietenkin myöhemmin. Jos ette tiennyt, niin tässä on myös yksi Sigman objektiivi, todella kallis, $800, eli Suomessa varmaan 750 €, mutta kuulemma todella terävää kuvaa, pääsee lähelle näin, pitää tutustua siihen asiaan paremmin. Sitten Chromecasti, sitä tuossa ehdotti yksi katsoja, josta tekisin siitä videon, miksei. Sitten yleisesti setupista sen verran, että mitä tulee muuttuu ensi kesänä, kun muutan takaisin. No, siitä muuttuu sen verran, että tulee varmasti yksi näyttö lisää, jota ei päätetty vielä. Ehkä 2 samanlaista näyttöä, jos myyn ton yhden näytön. Pitäisi olla 3 näyttöä, tulee uusi iMac heti kun vaan tulee markkinoille, tästä lähdetään, täällä laitetaan pois tai myyntiin tai faijalle ihan miten tahansa. Tietenkin uusi pöytä, paljon isompi, syvempi, tukevampi, ne uudet kaiuttimet, vähän valkoista, joten enemmän sellaista cleania lookia, ja vähemmän krääsää sinne, sitten Thunderbolt-kovalevyt, mitä tuossa mainitsin aikaisemminkin ja näin, niin kaikki menee niin kuin vähän tasoa korkeammalle, että painakaa peukkua, jos haluatte nähdä todellakin sellainen kesän siellä elokuun alussa, voisin luvata setup tourin koko huoneesta, joka tulee olemaan aika iso itse asiassa, mutta ei tässä muuta tällä kertaa, että niin kertoo mitä suunnitelmissa. Video tulee normaali tahtiin heti kun tullaan tässä näin vähän ajan tasalle tuotteissa. Yritetään tehdä mahdollisimman paljon videoita tässä ennen kesää ja kesällä. Tässä vaiheessa se on moro! Kiitos kun katsoit videon, ja jos sä tykkäsit videosta, niin tilaa ihmeessä kanava tästä alhaalta. Katso edellinen video tästä. Kiitos vielä kerran kun katsoit. Se on moro!